Vaikka välissä on ollutkin 5 vuoden iso... Oi, ei vielä. Anteeksi, kirjoitin. Wow. Komeeta. Kattokaa nyt tota. Mikä mies? Tai siis... Sinä. No en tiedä. Kattokaa nyt se. Wow. Tää on todella Satun Ilkinin vasta toinen puku ja ensimmäinen kisa. Puvut on tehty lähes kokonaan kierrätysmateriaaleista. Joo, ja Trap-Rap-suttimessahan on 1001 asua per hahmo, ja nämä tosiaan ovat hääasut. Ja yhteensä tätä varten on maalattu 30 nappia. Hyvä meininki. J3 jäsenet asuvat kaukana toisistaan, mutta heitä yhdistää valtava halu tehdä yhdessä ja auttaa toisiaan, joten voit oikein... Sehän on äkäinen. Lenkan perukki on vaatinut 3 ihmisen panostuksen, 70 työtuntia ja 4,5 perukkia. Kun parista kissasta oli kossityöstämisen aikana pieniä ongelmia. Istutu minoria, shoutu todorati, katsuki patukoja, otsako uran räkkä. Ja lempihahmoja ja sopivat luonteeltaankin toisilleen. Pukuihin on käytetty muun muassa kissan hiekkaa, virkan hammastikkutelinen, banaanilaatikoita ja 7 rullaa teippiä ja grillipippuja. Niin Isuki, All Might, ei päässyt mukaan sankaritehtävien vuoksi, mutta hän avusti muun muassa vierailemalla Sinelissä 3 kertaa päivän aikana. 3 päivän aikana? Wow. Kato nyt noita kanuunoita. Wow. Sankarimeininki. Kiitos! Meni vähän ohi, mutta molemmat kossit tehty viikossa. Kaikki matskut paitsi vinonauha on kierrätysmateriaalista tehtyjä. Mutta vinonauha on taas sit käytetty melkein yli 40 metriä, että se varmaan onko se kompensoi. On aika monta lentopallokenttää. Tiesitkö sä, että sekä noilla hahmoilla että noilla kossarilla on molemmilla sama syntymäpäivä ja ne on syntynyt samana vuonna. Siis tää on kohtalon sanelema kossi. Ja kuulemma tällä kertaa hamsteri ei syönyt viittaa. Tinun oli tarkoitus tehdä ihan itse Ace Trainerin puku, mutta muutaman kännin jälkeen hänen ei annettu enää koskea ompelukoneeseen. Sai bannit. Eli Lisa teki molemmat asut, eli Pokemon teki kouluttajansa asun käytännöllistä. Pukuja on tehty ihan viimeiseen hetkeen asti. Materiaaleina on käytetty muun muassa retkipatjaa ja eri kempperi on kulunut melkein pullo per naama. Liimasta, mutta maukasta. Pukuihin on kulunut paljon kyyneleitä, hikeä, kuumaliimaa ja hyttysen puremia. Mottona on kajahdellut. Mitä on yöunet? Jossa silmä lepää, sekä selkeästä juonesta, joka avautuu myös sarjaa tuntemattomalle.
Ja kunniamaininta tulee, vähän jännityspintaa. Elikkä Operaatio Politiikkeet räppänä Soulmate. Lapset, put up circles! Luottamusystäviin on edelleen ystävyyttä. Siitä kaikki voimme olla samaa mieltä. Pyydänkin siis ystävällisesti meidän luotettavat tuomarit lavalle palkinnon joka varten. Ja otettiin arvioinnissa eritoten huomioon nimenomaan juurikin ryhmätyöskentely ja hahmouskollisuus sekä myöskin pukujen yhteen. Kiitos kaikille cosplay-kisan osallistujille. Te kaikki ansaitsitte 10 pistettä ja 10, huuhkajamerkin. Kissamerkki ja huuhkajamerkin. Kisa on kisattu ja voittajat on valittu, joten on aika kiittää myös niitä, joiden kautta on mahdollista. Cosplay-länkäreille iso käsi. Noin! Kättä yhteen! Ja lisäksi kiitämme sydämemme pohjasta sponsoreita, jotka ovat tuellaan mahdollistaneet tämän kisan. Voittajat tulkaa takaisin! Hei, kiitos teille! Te olitte mahtava yleisö. Te taputitte, vaikka me oli jo tosi huonoja läppiä. Emme me vielä ole hävinneet. Matkaan molemmat! Matkaan, Hunter! Charizard, Pikachu, näyttäkää niille! Wannabe Pikachua, kiitos. Ja sitten täältä, hieno. Mitä siellä on? Siellä on Pokemon. Kattokaa. Ja kaikki kiitos, mahtavaa. Ottakaa vaan kuvia, ajataan juotoon. Riittää. Hallo, moi moi moi! 私初めて昨日ここに来た時に日本に比べてフィンランドが寒いんですよと言ったんですけどこのイベントはすごくホットで楽しいイベントでしたきっとsilloin kun ensimmäisen kerran tulin tänne silloin eilen niin ajattelin, että hui kun täällä on kylmä Suomessa ja sitten kun tulin tänne itse tapahtumaan niin hei täällä on ihan kauhean kuuma. Yeah, so, wow. Yeah, the concert is over. Wow, it went so fast. But I hope you enjoyed it for everyone who has attended it. And thank you very much. You were an awesome crowd. I have never experienced such an incredible atmosphere before. So, thank you very much. Nähdään uudestaan.